Noin komea kukkulauma. Siinä on kolme valkosta ja kaksi harmaata. Ja ne melkein tänä iltana tai huomenna lähtee pois. Parempiin. Niille on iso navetta tiedossa. Noin nättejä, mutta ei niitä voi talveksi jättää tuommoista määrää. Saa tuolta toi Simo hoitaa nyt talven näitä haarimia ja nämä pojat lähtee vähän herkullisemmille maille. Ne saa ihan omat jutut. No, mulla on tuossa HK Flöötä pikkusen. No, nyt se vei yksi kokonaan. Ja siitä se tappelukohta tuli. No nättejä nuo valkoiset ja noinkin harmaat, mutta kun valitettavasti niitä ei voi sitten enempää. Ne tulee hyvin kyllä toimeen keskenään. Ei niillä ole tappeluja. Mitä nyt pientä varjonyrkkeilyä, niin kuin poikien pitääkin vähän treenata sitä hommaa. Se täytyy olla hallinnassa ensi kevättä vasten, kun tulee kunnon taisto haarimista. Sitten ne pojat ottaa verissä päin, siinä heltasta veri lentää. Älä mene sinne, kun siellä on pikkunen yläkerrassa, niin sun ei tarvitse mennä. Ainut daami on tässä tämä harma, kun on näiden kukkopoikien mukana. Toisaalta onhan se varmaan kiva olla viiden kukon kanssa yksi kana, mutta noin nättejä kukkoja. Paula lupas ottaa ne. Hyvä näin, päästään vähän pienemmällä kukkomäärällä läpi talven. Sitten meille jääkin, jos näitä viisi menee, niin sitten näitä jää sitten 9 kanaa meille koti. Ja siellä se Pekka tipukin sitten saa rauhassa Siinä on vähän rotanpyydystä, jos ne kanalat on vähän semmosia ikäviä, ne rotat tykkää niissä asuas. Tietysti kun aina pitäisi olla ruokaa tarjolla, niin rottakin siinä yrittää hengailla sitten siellä nurkissa, mutta aika hyvin, ei ole näkynyt paljon rotan jälkiä, niin pikkusen pyydys pitää olla vähän jatkuvasti valmiina, että jos siimahäntä tulee, niin laitetaan se paremmille ruokamaille. Noin. Nämä on kiltisti keskenään. Nämä on kasvanut lapsesta asti yhdessä nämä kukkopojat. Sieltä tuli. Hyvä, että et mennyt se. Mä olisin lutkuttimesta ottanut kiinni ja se olisi Pekka tipua mennyt häiritsemään, mutta näin ne rauhassa tulee. Sinä yksi lotasit sen HK-sinisen pätkän pois nyt. Laissi. Tämmöstä syksyä vietetään Topin kanalassa. Että ei muuta kuin halipat suijaa.